Tiilikattojen pesu, sammaleenesto ja pinnoitus. Näin homma toimii. Maksuttomalla arviointikäynnillä mittaamme katon pinta-alan ja kaltevuuden. Lisäksi arvioimme huolellisesti katon kunnon, jonka perusteella teemme suosituksen puhdistustoimenpiteistä. Huomioimme mahdolliset ympäristön suojaustarpeet sekä esimerkiksi tarpeen ja mahdollisuuden henkilönostimen käytölle. Toimitamme asiakkaalle aina tarjouksen urakasta kirjallisena sisältäen kattavan kuvauksen työvaiheista. Ennen katon pesua ympäristö ja irtaimisto suojataan tarvittavilta osin. Aluskatteen ja läpivientien kunto tarkastetaan mahdollisuuksien mukaan, ellei niitä tehty jo alkukartoituksen yhteydessä. Katto pestään painepesurilla, vahingoittamatta kattotiiliä. Pesu poistaa tehokkaasti kaiken näkyvän lian kattopinnalta. Pesun jälkeen tyhjäämme räystäskourut ja huuhtelemme kourujen ulkopinnat sekä rakennuksen seinät, ikkunat, terassit ja muut pinnat puhtaaksi mahdollisista roiskeista. Katon kuivuttua se käsitellään sammaleenestoaineilla. Aine tuhoaa sammal- ja jäkäläkasvuston itiöt kattotiilien huokosista, joita painepesu ei tavoita. Aine myös ehkäisee uuden kasvuston muodostumista. Lopuksi katto pinnoitetaan värittömällä nanopohjaisella mineraalikyllästeellä. Pinnoite estää kosteuden imeytymistä, ehkäisten näin tiilien pakkasrapautumista. Pinnoite myös hylkii likaa, pitäen katon pidempään puhtaana. Urakan päätteeksi siivoamme jälkemme huolellisesti pihaa ja puutarhaa myöten sekä tarkastamme, että lopputulos täyttää asiakkaan odotusten lisäksi tiukat laatukriteerimme. Power-puhdistus hoitaa kattojen puhdistukset Etelä-Pohjanmaalla ja lähialueilla luotettavasti, ammattitaidolla ja edullisesti. Ota yhteyttä ja varaa maksuton arviointikäynti.